vuoden 2015 puolelta on Ruotsin kaikkiaikojen kolmonen pituushypyssä. Niin, tuolla 2015 Pekingin MM-kisoissa 7. pituushypyn loppukilpailussa. Tero Pitkämäki, 3. kertaa keihäs paikalla. Katse on toiveikas, keihäs nousee korkealle ja siinä on ylivoimaisesti Pitkämään kauden pisin heitto. Sitä piti juhannukseen asti odottaa, mutta sieltä se sitten tulee. Ja käytännössä lajivoitto varmistunee tällä heitolla, mutta isommassa kuvassa tämä on vieläkin tärkeämpi heitto Pitkämäen kannalta. No aivan huikea heitto ja tekee Terolle todella hyvää ja suomalaiselle yleisurelle hyvää. Tero on kuitenkin se meidän mitalikandidaatti numero 1 tällä hetkellä tuolla Lontoossa. Nyt se piikki tulee, se piikki mitä on odoteltu. 88-27.